Moikka, mä oon Leivi Virtanen ja mä oon 15 vuotta. Mä oon Emi Vaarilehto, 16 ja me ollaan Ecoplastic Finlandilta. Elikkä meidän siis yritys sai alkunsa tossa viime vuoden, eli vuoden 2018 elokuussa, kun meidän toimitusjohtaja Jaakko Rämö ja myös perustaja, niin hän sitten sai idean tosta Voipussit on kerava -kampanjasta. Että perustaa semmonen niinku vaihtoehto tietyille Voipussi-yrityksille. Ja me sitten päätettiin lähteä töihin ja alettiin sitten yhteistyökumppania. Meidän yritykseen kuului siis me molemmat, minä, Leevi ja sitten Eemi. Sitten meillä on vielä Jussi Simola, Jaakko Rämö, Niilo Archer ja Eero Jauhiainen, joilla sitten oli omat roolinsa tietenkin yrityksessä. Syksyllä alettiin miettimään, että mitkä on kenenkin vahvuusalueet, ja sitten niiden pohjalta ruvettiin jakamaan niitä rooleja. Ja sitten löydettiin kaikille mukavat ja hyvät vastuut ja tehtävät. Jotkut asiat oli paljon helpompia, mitä luulin, jotkut asiat sitten vaikeampia. Että se luuli kyllä, että ihan hetkessä tuli se meidän graafinen ilmi ja logo ja sloganikin, mutta mikä ei kyllä niin helppoa ollut. Oli se aika silleen pitkälti odotusten mukaan. Työtä se vaati. Oltiin monissa tapahtumismessuissa esittelemässä ja sitten sosiaalisessa mediassa sitten markkinointi ja sitten ihan tämmöiset perinteiset mediat haastatteli meitä ja otti tuotteita kuvauksiin. Tälleen saatiin näkyvyyttä. Tuo yritys meidän piti lopettaa tuossa keväällä, kun peruskoulu loppui, mutta kannattaa pitää nimet mielessä, että katsotaan mitä tulevaisuudessa keksitään. Jos sitä joku hyvä liikeidea tulee, niin tietenkin lähdetään sitä yrittämään edistää sitä. No ehdottomasti kyllä ainakin mun mielestä kannattaa. Tätä on ollut tosiaan tosa vuosia hauskaa ollut ja tuttavuuksia tullut ja myyntiä saatu tehtyä. Että kyllä se kasvattaa ihmisenä ja myyjänä muutenkin. Joo, kannattaa ehdottomasti lähteä, että mitä ei menetä ja paljon saa kokemuksia ja hienoja tapahtumia.